Tervepä terve! Uuden videon pariin. Ihan ajetaan tässä Kiinaa. Ei nyt ihan Kiinaan suoraan ajeta, mutta lähdetään Vantaalle ja Universiadeen aika. Viimeistä kertaa Universiadi-kisoihin kilpailemaan Chengduun. Noin 6 vuotta sitten ensimmäistä kertaa Universiadeissa Taiwanissa, Chinese Taipeissa ja 2019 oltiin Napolissa. Tähän on tullut aika pitkät vuodet, kun nyt on 2021 Chengdun Universiadit vuorossa pienellä viiveellä. Viimeistä kertaa on näitä odotettu se 2 vuotta tässä. Kyllä. 2 vuotta pidetty kuntoon yllä siis. Oli vähän pidempi valmistautuminen. Preppi on nyt kunnossa, niin mennään nyt nauttimaan. Kiitos kuski. Ei mitään. Siitä etsimään muu joukkue. Mihin tässä pääsee? Se on kuule Fokki-vlogi. Tää on yksi niistä asioista, mihin mä haluan niin aina päästä. Kyllä, tää on hieno. Tää on kyllä hieno juttu. Valmiina reissuun. Joo. Oliko se portti kuolla vai kuolla? Just siellä. Turvatarkastuksesta selvitty ja Schengen-alueelle päästy. Schengenin ulkopuolelle. Kyseessä tosiaan Universiadit Fisun University Games. Chengdun Universiadeissa kisataan 18 eri lajissa ja kilpailijoita on tulossa yli 8000 arviolta. Yli 100 maasta. Ihan isot kisat verrattavissa olympialaisiin. Suuremmat kisat kuin olympialaiset. Kilpailijoiden ikähaitari on 17-25-vuotiaat. Virallisesti. Jotkut on saanut vähän yliaikaa. Ensimmäinen lento Shanghain kautta. Vaihdetaan siellä ihan kokonaan lentokenttää ja jatketaan sieltä sitten loppumatka Chengduun. Pahus, aivan liikaa turkulaisia. Et sä mitään Turkuun puhu? Mitä Turku puhuu? Tulisi sit. Se on tosi kivaa. Sit 10 tuntia itään ja sit takaisin lounaaseen vielä muutama tunti. MP pikkainen kahvi. Mä juonut elämässäni aika pahaa kahvia, mutta tää on nyt top 3 ainakin. Jos ei muuta, niin tää kaudistaa aika paljon. Missä me oikein ollaan, kun on niin kuuman kostea Taipeissa? Ei vaan Shanghaissa. Mä pelasin ton koko lennon semmoista peliä siitä näytöltä ja mulla on olkaa. Fight 10 jaksoa Never Have I Ever Be. Joo. Ja sitä 3 jaksoa sitä podcastia. Nyt olisi aika vaihtaa lentokenttää. Päästiin maahan. Mikähän musta tulee? Elokuvaohjaaja. Sitten kun musta tulee iso, Mut minkä elokuvan ohjaaja? kyllä sä tiedät minkälaisen. Yleinen syyttäjä. Huuda takas suomeksi. Matkustetaan tosiaan kansainväliseltä lentokentältä kansalliselle lentokentälle. Päästään lentämään sitten loppumatka Chengduun, kunhan vaan selvitään Shanghain liikenteestä. Me lennetään vähän takaspäin kohti Suomeen. Joo. Mitä iistimpää se siistimpää, mutta ei liian iistiin, niin sitten vähän takas. Aika paljon siltaisia täällä. Vähän ikävä meidän omaa siltasta. Pakkohätä. Chengdus. Kohta matkustettu 24 tuntia. Laukut löytyi perille. Saatko nukuttua? Sai. Ainakin noin 18 turvatarkastusta myöhemmin ollaan vihdoinkin saavuttu kisakylään. 24 tunnin matkustus takana. Nyt olisi aika saada ruokaa ja ehkä vähän unta. Siinä oli aikamoinen pikkainen kahvi. Welcome to Chengdu. Toimiiks netti? Melkein. Aika hyvät näkymät, hei. Tässä on meidän näköjään kodinhoitohuone kylppäri. Spa-osasto. Kylpyläosasto, WC-pytty ja suihku. Aika paksut patsijat. Siitä jo varoitettiinkin ja iso kasa kamaa. 6. Kautta 5. Nice. Ruoka seuraavaksi, päivän tärkeä ateria. On kyllä kuntosalin puitteet kohdilla. Nyt maistuu. Oli kyllä aikamoinen päivä. Nyt on aika mennä unille. Jaksaa huomenna sitten uudessa aikavyöhykkeessä. En ole insinööri, mutta näyttää todella turvalliselta. Lisää johtoja. Aamun tai chi. Vaihdetaan laji. V-urheilu.
Sitten mennään. Pientä laiva kansi huimausta. Ei vatsa kestä. Ei meistä ole EU-urheilijoiksi. Franssista tuli Tai Chi-mestari. Lajin vaihto. Tuleeko tästä demo-efekti, kun ei toimi? Suomalaiset hiihtämään. Rupeeks jo pyöryttää? Nice. Tässä on paatu, kun meidän hyppää silleen kunnolla. Ja sitten ne alastulot tuntui mulla ainakin aika pahalta, että rupes kuumottaa selkä. Kiitos. Kyllä tosta VR ja AR-hommasta vaan tulee aika huono olo. Ei tarvinnut olla kuin ihan muutama minuutti ja rupesi itse kullekin vähän pyörii mahassa ja päässä. Jollekin pahemmin, jollekin enemmän. Jaha, ja sit se olisi niinku kisakampauksen aika. Perinteinen universiaalikamppaa. Viimeksi Napolissa se meni niin hyvin meidän partakoneella. Ammattilaisen otteet. Sitten testataan meidän pyykkikone. Mites meidän kiinan kielen taidot? No niin, osana huoneesittelyä niin käydään läpi, että tämmönen unboxausvideo. Tämmönen pesupussi, josta löytyy saippua ja hammasharjaa ja tahnaa ja pyykkipussi. Taskulamppu. Näin päin. Vähän lisää pesuaineita likaisille miehille. Romanttinen tuoksu. Sulta taisi olla vielä joku hyttyskarkati jossain. Kiinalainen kajari, kiinalaista laatua. Ja valtava boksi, jossa on panda. Jaha. Maistuisiko pähkinöitä? Daily Nuts. Tietenkin meidän maskotti. Eiköhän nää selvitä. Heitä kommenttiin, niin tehdään maisteluvideo. Meiltä on pyydetty 10 000 kalorin haastetta, niin olisiko tää nyt sit se? 10 000 kilokaloria näistä. Ennen kisapäivää niin saa mahaa hyvin sekaisin. Eikä siinä vielä kaikki, sillä jos tulee lisää lepakko-ongelmia, niin me ollaan varauduttu. Tai hajuongelmia. Se voi tulla aikaisemmin. Käy heittää hopeinen kuu. Päästiin ison teattariin tänne paikalliseen. Se on vlogin isoin yleisötiedos. Isoin yleisö, mikä me tullaan saamaan. Kiinan kansallinen TV. Ja paikallinen Yle. Tossa tosiaan se 10 vai 12 minuutin Cooperi siltä robotilta, joka sun annoksen teki. Jaa. Ainakin lämmintä tätä on. Sais ollakin lämmin 12 minuutin lämmityksen jälkeen mikros. Arvostelu. Aika mauton kuulu. Ai siellä on video täällä. Matkalla avajaisseremoniaan. Melkein koko jengi kasas. Lämpötilaa noin 45 astetta. Ilman kosteus 200. Kaikki mahdolliset hiet on läsnä. Mikä on kihy? Kihyinen ylähuuli. Se on se Pehin sukulainen. Molemmat löytyy. Maistuu. Tervetuloa tänne. 1000 kohdiseen. Missä on menneet nyt se 10 monneessa? Taas sitä ollaan. Kiva tehdä punseen tämmösen yleisön edes. Kelpais. Suomi! Tuleeks sulkin vlogi? Joo. Mutta on nyt aika hurjaa. Aika jännää. Ja aika hikistä. Kuuman kostea täällä Taipei, eiku siis Kiinasta.